Morjesta ja tervetuloa Masehaasteen pariin. Tänään ollaan Suomen autohuollon tiloissa ja lajina meillä on tänään renkaanvaihto. Meillä on kaksi joukkuetta ja ensimmäisessä joukkueessa kilpailee Senni ja Jesse, toisessa joukkueessa Juho ja Mikael. Tää piti vaan laittaa tohon noin ja sit painaa tästä ja sitten tästä näin. Entä? Voi tästä. Otas pikkusen ylemmäs sitä. Uskomatonta. Ai, pitääkö miten päin käydä? Joo, meni. Pikkasen vielä. Autonomistajan mielipiteet tästä, että miten meidän joukkueet suoriutuu? Siinä oli molemmilla oli hyviä puolia ja huonoja puolia. Ihan pelkästään tyylipisteiden perusteella on vaikea sanoa voittajaa, että eiköhän kello ratkaise tällä kertaa. Juhon ja Mikaelan aika oli 6.45 ja Jessen ja Sennin 4.47. Ai, eli onnittelut tänne joukkoon.